Morjesta. Tänään olisi jarruhommaa luvassa, eli olisi tarkoitus asentaa nämä teräspunos jarruletkut. En ole ikinä tämmöisiä laittanut autoon, niin piti nyt ottaa sitten testiin. Ja nämä on tosiaan Goodridge merkkiset. Goodridge. On näyt ranskalaiset sitten, tai ainakin teksti on ranskaa, ilmeisesti. Joo, tosta nyt ei paljon ymmärrä. Joo, tosiaan ostin tämmösen valmis setin. Tällä oli hintaa noin 100 €. Jos vertaa näihin perusjaaruletkuihin, niin noin tuplasti kalliimpi. Ei nyt niinku paha hintainen ollut siinä mielessä. Ja nämä pitäisi olla hyvät, en tiedä sitten. Mä katsoin netistä vähän arvosteluja, että jotkut sanoivat, että joo, nämä on pakolliset, ja jotkut sanoivat, että ei ole mitään hyötyä. Ja, mutta senhän näkee sitten myöhemmin, että onko näistä mihinkään niinku. On ainakin hyvän näköiset. Joo. Mut joo, eiköhän lähdetä asentamaan. Tähän satulaan ei pitäisi tarvita koskea, tai ei tarvitsisi niinku irrottaa kaiken järjen mukaan. No saa nyt nähdä, riippuu miten mä oon täällä jumis. Niin. Sitten ton pitää tuosta avata ja katsoa, että tuo ilmausnippa tässä ylipäätään on toimiva. Joo. Pitää katsoa sen muuten ihan ekana. Ja ton pitää saada tuosta irti ja sitten tuolta irti. Joo. No joo, lähdetään liikkeelle. Tehdään tästä eestä eka ja sitten mennään tuonne taakse sen jälkeen. No, katsotaan nyt eka, että tämä nippa täällä, ilmausnippa pelittää. Minkähän koon tää on? Tää oli 7, joo, niin mä muistinkin. Ja on tiukalla. Mukavaa. Joo, tää homma loppuu aika lyhyen, jos tää ilmausnipan kanssa tulee ongelmia. Joo, se pyörii vaan tyhjää. Joo, tämähän alkoi oikein loistavasti tämä homma näköjään. Tämä on niinku 7 on tuo lenkki, minkä tähän tarvitsee, mutta tuohon mahtuu tuosta yli. Näytäisiköhän se tällä päällä paremmin. Tässä on vähän hakattua jollakin. Tämänkin homma. Pitäisi olla erittäin simppeli, mutta onko se simppeli? Jotain ne ainakin pyörii, mutta erittäin heikosti. Ei tätä ainakaan mitään tuu läpi.
Joo, eli ei mitenkään ihan hirveän vakuuttava tää alku ainakaan oo. Joo, tää on ihan möljää täynnä näköjään tämä. Pitää saada tämä jotenkin avattua tästä näin. Eikä ne sitten ala pelittämään. Kokeillaan. Se on ainakin ihan ruosteista tää on, jos ei muuta. No niin. Nyt se saattaisi toimia. Vähän sitä vielä puhistaa. Joo, tää jarrunippa on kyllä semmonen, että tää ilmausnippa, että tän kannattaa aina ekana varmistaa ennen kuin tekee jarruille yhtään mitään. Voin sanoa, että on sen verran kokemusta. Sitten kun tämä unohtaa joskus, niin se on ihan varma, että sitä menee kierteet tai jotain muuta. Se on ihan 100 varma juttu. Joo, eli sitten meidän pitäisi saada tämä täältä irti. Tuossa oli tommonen joku systeemi eessä. Ja tuolta pitäisi saada nuo irti. Joo. Mitähän tuota nyt näyttää? No alkuperäiset jarruletkut täällä, että noihin en tosiaan ole koskenut. Enkä usko, että kukaan muukaan ole aikaisemmin koskenut. Koska ne oli molemmat just samanlaiset. Minkähän koon tuo on? Se 14. Okei, nyt laittaa tätä tästä vähän löysättyä. Niin. Jaa, se lähti heti. Tämähän oli... Sehän oli mystinen juttu. Noin helposti irtos. Mutta tämä sitten, mitä saat täältä tuo. Tää on tommonen joku sokkasysteemi. Laitan tuohon jokut pihjut varmaan tai jotain. On kyllä jännä nähdä, että onko tästä mitään hyötyä näistä jarruletkuista. Voisin nyt ainakin olettaa, että tuohon nyt ainakin jäykemmät ne teräspunosjarruletkut, että niistä voisi olla jonkunnäköistä hyötyä. Tämmönen sokkasysteemi siellä. Joo. Eikö nyt periaatteessa tuon pitäisi tulla olla irrotettavissa. Minkähän koon tämä on? Jänniä kokoja 11. Joo, ei sano mitään.
Eli me pitäisi saada tätä pidettyä alhaalta kiinni. Minkähän kun on tuo? No se on ilmeisesti 17. Sehän taisi lähteä. Joo. Se taisi lähteä. Ihan hyvää tuuria ollut vielä. Siis nämä jarruhommat tarvitsee aina tuuria. Jos on huono tuuri, niin kaikki vastustaa ja pitää tehdä kaikki uusiksi. Niin sen takia nämä jarruhommat on semmosia, että mä en näihin kyllä ihan mieluusti lähde ainakaan kenenkään niinku tuntemattoman henkilöautoa niinku rassaamaan. Että siinä tulee äkkiä niin paljon vahinkoa. Jos oikein huonosti menee, niin pitää kaikki uusia suoraan, kun on niin kaikki niin huonossa kunnossa. Yllättävän kivuttomasti ainakin. On vielä tapahtunut nyt kaikki. Kyllähän tää kerkiää vielä muuttua tää homma. Että. Noniin. Se on irti. Ja tuo lähti vaan nyppäämällä. Joo, se nyt valuttaa siellä jarrunestettä. Mutta antaa sen valuttaa, niin saa samalla vaihdettua noita jarrunesteitäkin sitten sinne uusia. Joo. Sitten otetaan vaan tuo tuolta irti. Jos me sitä nyt saadaan sieltä. Helposti. Sitten ton pitää tuolta vaan pyörittää. Siis tämähän on nyt tähän mennessä lähestulkoon niinku elokuvissa. Tai niillä Autodogin ohjevideoilla. Ne on kyllä aika koomista katsottavaa, kun ei ikinä ole mitään ongelmaa missään. No, mutta tietty kun uusilla osilla tekee, niin, tai niin kuin vanhat osakin uusia, niin ei siellä nyt pitäisikään tulla ongelmia. Joo, tämä vaan pyörietään täältä. Noin. Semmonen. Yes. Sitten joo, tänne pitäisi täältä lähtää pisin yksilö. Elikkä tuo. Elikkä me halutaan laittaa tää eka tänne satulaan kiinni. No samalla lailla justiin miten me irrotettiinkin tuo. Elikkä
Tuo vaan tonne. Ja pyöritetään se tänne. Jos tänne menee hyvin, niin ei tarvitse irrottaa tuota satulaa ollenkaan. Joo. Kyllähän tää näytti ihan onnistuvan. Joo, tämä on näköjään sitten 13 nyt. Noin. Sitten pitäisi saada tämä tänne oikealla lailla. Etkö halua mennä? Noin. Ja noin. Kiristää tämä täältä. Noin. Sieltä on pitää laittaa se sokka vielä takaisin. Tonne ja tuolta vähän moukaroja. No hoi. Sehän olisi siellä. Sitten mun ilmaus tapahtuu ihan niin vaan, että mä otan tämän ilmaussipan tästä vähäksi aikaa kokonaan vaikka pois. Niin se puottaa aika nopeasti nuo nestettä alas tuolta. Niin se tavallaan tosta vähän ilmautuu samalla. Antaa tässä puota vaikka 5 minuuttia. Sitten lyön tämä takaisin. No niin, nyt se tiputtaa tasaisesti tuota nestettä tonne sankoon, kuuluu tommonen tip, tip, tip ääni tasaisesti. Niin silloin me ollaan aika hyvällä mallilla. Sitten
Sitten vaan lyön tuo nippa tänne paikalleen. Ja jätetään se vaan pikkasen vaikka kierroksen auki. Sitten antaa siinä olla hetken aikaa. Ja sitten vaan kiristetään. Tätä kannattaa muistaa täytellä aina välillä, että ei pääse tyhjenemään. Noin. Piltema Dot 4 menee tänne. Joo. Eli se tiputtaa nyt täällä noin tasaisesti. Niin se tarkoittaa, että ei pitäisi olla mitään ilmaa tai mitään välistä tuolla enää. Elikkä sitten vaan kiristään tuo tosta. Noin. Se on sitten valmis se homma. Jes. Sen näköistä tuli. Sitten seuraavaksi tonne taakse. Joo, tai ei mennäkään. Elikkä mä huomasin tässä heti ongelmaan. Elikkä tää uusi jarruletku pystyy osumaan tänne koriin. Elikkä mä otin tosta vanhasta jarruletkusta tän kumin. Elikkä se oli tässä tää kumi. Niin mä otin sen sieltä. Ja laitetaan se nyt sitten tänne. En mä tiedä, sitä tarvinnut, mutta noin. No eipä hinkkaa ainakaan enää mihinkään. En mä tiedä, onko tuo tarpeinen tuossa nyt. No, mutta ei sitä ainakaan haittaa. Olkoot siinä. Nyt mennään sieltä taakse seuraavaksi. No niin, nyt oltaisiin täällä takana ja joo. Tää näyttääkin heti ainakin jollakin asteella hankalammalta. No, katsotaan. Meidän pitää varmaan saada tuo vaijeri täältä irti. Vähän niin kuin siltä näyttäisi. Joo. No katsotaan nyt, että tää nippa, tää on näköjään 10 täällä. Katsotaan nyt, tämä tätä aukeaa. Joo. Ja tämän satulla mä oon tänne vaihtanutkin joskus. Kun oli niin ruosteessa. Joo, se toimii. Tuossa on taas tuo klipsi. Sen pitäisi saada sieltä jollakin lailla irrotettua. Joo, no se lähti yllättävänkin helposti. Siis tämä homma on niinku mennyt yllättävän putkeen. Mutta nyt tää käsijarru. Minkähän koon tuo ylipäätään Se on varmaan se, vaikka se 14. Ei, kyllähän sai tosta näköjään, jes. Ei tarvinnut irrottaa tuota käsijarruvaijeria kumminkaan. Joo, se tuolla olisi taas onko se täällä 11.
Otetaan se tuolta. Joo. Siis todella harvoin näin hyvin onnistuu kyllä nämä hommat. Joo, se lähtee sieltä heti. Joo. Sehän oli harvinainen juttu, että näinkin helposti nyt onnistuu. Elikkä tämä vaan tonne. Tuolla lailla. Tuota olisi vasta se 13. Joo. Noin, se on hyvä. Sitten tämä tulee tänne. Mihinkäs päin? Sä katsot, että tää jää mitenkään hirveästi jännitykseen tähän. No näin, se varmaan on paras. Noin. Yes. Noin. Sitten olisi vielä yksi, tai siis yhdet. Ja ne olisi niinku nämä sitten täällä. Nuo voi olla vähän haasteellisemmat. No niin. Kuka sieltä tulee? Voi vai voi. Tulee jo katti katsomaan, että mitä joi taas touhua täällä näin. Voi että. Joo, eli tämä täällä olisi nyt valmis. Jes, hyvän näköinen. Mut nyt viimeisenä olisi sitten vielä nämä täältä. Elikkä nuo pitäisi tosta vielä sitten vaihtaa. Pitääköhän nää...
Kyllä mä tosta ehkä saan ne vaihdettua ilman mitään purkamista. Katsotaan. Joo, eli ne on vielä siis nämä. Ja mähän katsoin tuosta ohjeesta, niin mä eka mietin, että jakso mä vaihtaa näitä ollenkaan tonne. Mutta tuossa luki, että nämä pitää ehdottomasti vaihtaa kaikki kerralla. En tiedä, kai näistä joutuisi niin paljon lujemmalle sitten nuo. Just ne kumiset nuo letkut. Mut joo, vaihdetaan nää tonne vielä ja sitten aikaa olla. Siis nämä mun hommat on kyllä jotenkin nyt niinku jotenkin kirottuja. Eli tuolta nyt pimahti tuo valo ja tämä pimahti tätä niinku puoliksi. Tääkin sammuu niinku ihan justi. Siis mitä ihmettä? Joo, no täällä ei enää niinku tehdä yhtään mitään. Yes. Joo, ja tuosta mun kamerastakin loppu, GoProstakin loppu akku. Joo, hyvin menee. Jatketaan huomenna. Mä kerkisin säikähtää jo, että eihän tää homma nyt niin helppo voi olla. Niin no, eihän tää nyt tietenkään ollutkaan, että täällä on kaikki nää niinku aika hyvin niinku ruosteessa. Joo. No. Eiköhän ne sitä lähde jossain vaiheessa. Onneksi on tämmönen värkki, induktio kuumennin. Tää auttaa yllättävän paljon. Katsotaan miten nopea tää on. Joo. Eiköhän ne jossain vaiheessa sitä irtoa. Totuuden hetki. Mä muutaman kerran ton lämmitin tosta. Piti tosiaan vähän viilata pienemmäksi, eli 10 milliseksi, kun sehän oli 11 milliä. Kun ei niinku saanut yhtään mitään. Ja heti. Heti lähti. On kyllä ihmevärkki tuo. Toimii. Voin pistää tästä linkin, jos kiinnostaa ostaa. Tässä nyt näkyy tää yleisin ongelma, mikä näillä käy. Eli tää liitin lähtee irti, mutta tää jarruputki pyörii mukaan. Ja tuo jarruputki menee poikki tosta kun vääntää. Eli pakko lämmittää tätä näin, että sen saa pois. Ja täällä on molemmilla puolella just sama ongelma. Katsotaan nyt vielä tämäkin. Eli liiti on tulla kyllä irti, mutta pyörii tuo jarruputki mukaan. Ja sitä ei kärsi kyllä yhtään vääntää, eli on pakko lämmittää. Kyllä se tästä pikkuhiljaa lämpiää. No niin. Joo, se on heti irti. Yes. Se vähän vielä jumittaa, mutta ei paha ollenkaan. Sehän toinen puoli sanoo. Käydään katsomassa. Täältä vuotaa ainakin nestettä jo, että hei, tämä on täällä vielä jumissa.
Tätä pitää lämmittää vielä lisää. Joo, mä vissiin lämmitin vähän liikaa. Mitähän siellä tapahtui? Sieltä posahti tuo jarruletku. Ok. No eipä ole näinkään ikinä käynyt ennen. Joo, tosiaan vähän tiukas oli tuo. Joo, semmoista. Lämmitin ainakin tarpeeksi. Mennään kattoo. Joo, kyllä. Pitää lämmittää niin, että jarrulet kun posahtaa, niin joo, mikäs siinä? Toimii. Joo. Katsotaan nyt näitä. Mitä ihmettä? Se posahti oikein kunnolla. Ne ei oo näin kyllä koskaan käynyt. Joo. Mielenkiintoista. No, tämmöinen tää näköjään on sisältö. Tommonen punosvahvisteinen. Jes. Miltäs tää toinen pää täällä näyttää? Joo, mä vissiin vähän kuumanin sitä liikaa. Ne ei olekaan näinkään koskaan käynyt ennen, mutta... Joo, näköjään sekin on mahdollista sitten. Yes. No niin, siellä olisi uusi letku. Vähän turhan pitkä se on. Mutta ei se nyt haittaa. Yes. Sitten vielä pitää ilmata nämä ja sitten on valmista. Joo, eli tuo vaan tuolta auki. Tässä nyt menee aika kauan aikaa. Ei kannata ihan heti lopettaa. Se voi olla vaikka 10 minuuttia ja sitten lyön kiinni, niin se voi olla sitten hyvä. Tai sitten ei. Saa nähdä. No niin, tähän menikin huomattavasti kauemmin kuin tuohon toiseen puoleen. Ei tää tiputtaa nyt näin tasaisesti. Niin tähän meni joku vartti tai jotain semmoista. Sen näkee tästä aika hyvin, että milloin se ei tule enää yhtään ilmaa. Joo, se pitäisi nyt olla hyvä. Sitten lyö vaan kiinni. Noin. Ja sitten tämä homma pitäisi olla tässä näin, että sitten päästäänkin testiajolle. Jännä nähdä, että miten nämä pelittää. No niin, nyt oltaisiin testilenkiltä selvitty. Tosiaankin selvitty. En kerro vielä se enempää, mä kerron vähän myöhemmin. Mutta joo, jarrut toimi ihan loistavasti, että ei tässä ikinä ole näin hyvät jarrut ollut. Eli se jarru niin kun vaste oli niin kun huomattavastikin parempi nyt. Niin kun ihan huomattavasti. Ja tuntui jarrut tehokkaammalta. Mutta mähän tonne vaihoin samalla uudet jarrunesteet. Sinne tuli ne Dot 4. Sitä meni reilu 0,5 litraa yhteensä. Eli sekin pitää ottaa tuossa huomioon.
Eli jos mä olisin pelkästään vaihtanut nesteet vaan, niin mä veikkaan, että oltaisiin silläkin niin kuin saatu jo se huomattava parannus sitten siihen vanhaan aikaiseksi. Eli mikä niiden uusien letkujen vaikutus sitten oli, niin se jää nyt vähän niin kuin mysteeriksi, mutta ei varmastikaan huonompi ole ainakaan. Et se nyt oli positiivinen yllätys ainakin se, ettei turhaan mennyt semmonen 100 € noihin. Joo, ja niin, tohon meni aikaa semmonen 4-5 tuntia kaiken kaikkiaan. Ja jos olisi liittimet tai ne likitokset siellä ollut huonommassa kunnossa, niin tohon olisi voinut mennä paljon kauemman aikaa. Elikkä ei mun tarvinnut lämmittää siellä kuin varmaan 3 tai jotain liitintä sieltä niin, että sai ne vaihdettua, että ei ollut kovinkaan hankala homma nyt tällä kertaa. Onneksi. Tänne talliin, kun nyt pitää saada pikaisesti lisää valoa, niin lähti tämmönen Megamolo, vai mikä lienni, lähti nyt testiin. Eli tää oli halvin mahdollinen, 30 €. Tää oli tämmönen Sanvatin LED-valon heitin. Eli joo, mä otin tällä kertaa kaikista halvimman, koska mä otin viimeksi, niin ne oli kalliimmasta päästä, ne oli joku Energy jotakin pälä merkkiset. Ja mä nyt laskeskelin, niin ne valot kesti, niitä piti kestää 30 000 tuntia, niin ne kesti ehkä 3000 tuntia. Eli 10% luvatusta, eli ei juuri mitään. Joo, en tosiaankaan osta niin kalliita valoja. Ne oli melkein 100 € kappale. Ja nämä oli nyt 30 €. Tai tämmönen yksi. Mä otin yhden vaan nyt testiin alkuun. Mutta jos tämä nyt kestää yhtä kauan kuin se vanha tai nuo noin, niin huomattavasti järkevämpi tämmönen näin kyllä on. Megaman. Ei se Megamolo ollut, mutta Megaman. No kumminkin. Jotain semmoista. Joo, mutta sitten päästään siihen ongelmaan, mikä tuolla reissulla ilmeni, tai no tuossa paluumatkalla. Niin alkoi kuulua aika ikävä ääni moottorista. Ja tällä hetkellä se on niin paha, että mä just uskalsin ajaa tänne talliin tämän auto. Elikkä kuulostaa erittäin kalliilta. Eli eikä se kuulu vaan niin kuin ihan pikkusen, mutta sitten loppumatkasta se kuuluu koko ajan. Semmonen tietynlainen napse kuuluu tuolta moottorista. Semmonen naputus. Mä luulin, että se oli eka vaan jotain tuohon venttiilikoneistoon liittyvää, mutta mä nyt pahasti pelkään, että se ei oo. Eli joo, lähdetään sitä tuossa selvittää seuraavassa videossa. Mä veikkaan, että joo, tällä autolla ei hetkeä nyt ajeta sitten, että siis tällä pystyy aivan ajamaan, mutta se ääni oli kyllä aivan erittäinkin ilkeä ja jotenkin tuntui vähän, että joku olisi niinku jarruttanut tuolla moottorissa. Että ihan niinku jotakin siellä on käynyt, mutta no vähän ei pelottaa jo, että miten paha homma tosta nyt tuleekaan sitten. No se nyt selviää myöhemmin. Mut joo, ei tällä kertaa nyt tämä enempää. Morjens!